Terve! Risto Meripelastajista ja nyt mä näytän matkamittarin. Tässä on tämä meidän ensimmäinen versio, mikä on tehty joskus vuosia sitten. Ja tämähän toimii ihan samalla tavalla, että tällä voi ajaa kartalla ja sitten täältä reunasta mitata sen. Se oli tämmöinen pelkistetty versio. Sitten vähän myöhemmin sille kehitettiin pakkaus. Eli tämä on matkamittari versio 00. Nyt me katsotaan sitä Naantalin Meripelastajien matkamittari, johon on ilmestynyt hieno etiketti, tyylikäs pakkaus ja sen sisällä on matkamittari, jossa on sitten lateraaliviittojen värit päissä. Matkamittarin kotelon sisällä on käyttöohje, jossa on QR-koodi ja sanallinen ohje. Ja nyt sitten tarkoitus olisi katsoa, miten tämmöinen paketti saadaan kasaan. Eli aloitetaan ekaksi tästä varsinaisesta matkamittarista ja keskitytään näissä päissä oleviin nappuloihin, miten niihin laitetaan nämä merkkivärit paikalleen. Ja sitä varten meillä on 2 settiä. Tässä on kaikki, mitä siihen tarvitaan. Ja täällä on toinen, eli voidaan tehdä 2 ryhmällä. Niitä voi tehdä ihan yksin, mutta helpommin se käy, jos sulla on kaveri, jonka kanssa sä sitä teet. Silloin aikaa säästyy paljon. Nyt siivotaan pöytä. No. Eli katsotaan, mitä täältä setistä löytyy. Kansi auki. Täältä löytyy kuumailmapuhalin, mitä me tarvitaan, koska ne päässä olevat merkkivärit, ne on supistemuovia. Täältä löytyy mystinen kynttiläjalka ja paljon taistelukapuloita. Laitetaan taistelukapulat siihen. Ja sen lisäksi täältä löytyy 4 laatikkoa, jossa on kaikki tarvittava ja mihin tulee kaikki tarvittava. Sitten kun tämä homma on valmis ja sitten ne pakataan siihen samaan laatikkoon ja siisti kuljettaa pois, ei jää nurkkiin pyörimään mitään. Ja nyt sitten laitetaan tämä homma kuntoon. Mä laitan tämän kuumailmapuhaltimen nyt paikalleen. No niin, nyt on kuumailmapuhalin laitettu paikalleen. Tuossa on tuo kynttiläjalka. Sitten katsotaan, mitä täältä taikalaatikosta löytyy. Tässä on yksi tärkeä työväline, vanha herätyskello. Katsotaan, mihin sitä tarvitaan. Laitetaan se vaikka tonne. Ja sitten näissä taistelukapuloissa, tosin ei vielä kaikissa, mutta osassa on tällaiset magneetit. Niin mä laitan ne tänne pystyyn. Ja nyt tämä homma kävisi näppärästi, jos me olisi 2 kaveria, josta toinen tekisi tätä varsinaista supistustyötä ja toinen sitten näitä aputöitä. Ja täältä taikalaatikosta löytyy supistemuovia. Tässä on 1,20 m. Yhteen nappulaan menee 11 millimetriä. Eli tästä saa vähän reilu 100 tehtyä. Vihreitä tietysti pitää olla sama määrä. Nyt sitä on vähän vähempi, mutta tarkoitus on tehdä nyt vain muutama kappale, niin se riittää. Sitten ne supistemuovit laitetaan muovilaatikkoihin. Punaiset mielellään yhteen laatikkoon ja vihreät toiseen laatikkoon, niin niitä on helpompi sitten poimia. Tehdään nyt vaikka tässä vihreälle on laitettu jo merkki, mutta punaiselle on merkattu näin. Ja tehdään niitä ekaksi vaan, täällä on valmiiksi muutama, niin tehdään muutama lisää. Ja se on aika tarkka niiden tekeminen. Se pitäisi olla noin 10,5 milliä pitkä.
ja niitä on saksilla aika hankala leikata. Sitä varten on tehty taikasakset, johon on laitettu tämmöinen ohjuri. Ja jos joutuu muuttaa sitä mittaa, niin ihan perinteisellä 10 millin avaimella avataan, siirretään prikka toiselle puolelle, saadaan 1,5 milliä pitempiä, mutta en usko, että tarvii. Ja nyt sitten, kun näitä tehdään, niin kannattaa tehdä ensin muutama ja supistaa ja katsoa, miten ne menee, että mitta on oikein. Ja tarkkuutta, eli ihan rauhallisesti kliks, kliks, kliks. Huolellisuus tässä vaiheessa kannattaa, koska sitten supistusvaiheessa, jos ne on leikattu vinoon, niin sä joudut tekemään se uudestaan tai sitten taiteilemaan, että sä saat sen menemään nätisti sinne sen nappulan juureen. Ja näitä sitten tehdään se määrä, mitä ollaan ajateltu valmistaa. Onko se 50 vai 100 vai 150, mitä sitten kukin haluaa tehdä. Ja taikalaatikosta löytyy myöskin mattoveitsi. Jos se supistus menee pieleen, se menee rumaksi, niin sitten sä otat sen pois ja teet sen uudestaan. Ja jos sen tekee 2 kertaan, niin siihen menee enemmän kuin 2-kertainen aika, kun sitä sählää. Että huolellisuus säästää aikaa. Täällä on sitten tyhjä laatikko, vinigiripusseja. Täällä on 2 vinigiripussia. Punaiset laitetaan toisiin ja vihreät toisiin. Sitten kun niitä kootaan, niin se on helpompaa, kun ei tarvitse miettiä tai etsiä niitä. Valmiita nappuloita löytyy täältä. Siellä on aina laitettu sillä lailla, että tässä on sopiva määrä. Voi laskea, tässä on aina 20 nappulaa yhdessä pussissa tai nipussa. Eli siitä tulee sitten aina niin kuin 10, koska kumpaankin päähän menee yksi. Tästä tulee aina 10, 20, 30 mittapyörää ja niin edelleen. Ja otetaan tästä nyt sitten muutama, mitä aletaan työstää, niin päästään sitten eteenpäin. Eli muutama tämmöinen, mitä me nyt tehdään ja yhdessä pussissa on aina 4, eli siitä tulee sitten aina kaksi mittapyörää. Ja tämähän on tämmöinen homma, että tämän tekee nopeasti. Tähän niin kuin ei ole laskettu niin kuin aikaa sen enempää. Yhden tällaisen mittapyörän valmistamiseen menee melko tarkkaan 5 minuuttia. Ja se 5 minuuttia on laskettu sillä tavalla, että tähän supistusvaiheeseen menee niin kuin 2 minuuttia. Etiketin tekemiseen menee 1 minuutti. Ja 1 minuutti menee sitten siihen, kun ne kootaan ja laitetaan pakkauksiin. Ja se 1 minuutti menee siihen, kun joku esivalmistelee nämä kaikki systeemit. Nyt mulla on näitä nappuloita tässä, sitten mulla on näitä taikakeppejä. Ja nyt olisi hyvä, jos olisi se kaveri, joka tekisi sen homman, että laittaisi näihin taikakeppeihin nämä supistettavat systeemit. Niin sillä itse supistustyöntekijällä ei menisi niin paljon aikaa sitten näiden laittamiseen. Nyt on laitettu keppeihin nämä päät. Seuraavaksi me sitten pujotellaan nämä äsken leikatut supistemuovit näihin. Tuohon kynttiläjalkaan on helppo laittaa pystyyn. Ne pysyy paikallaan. Ja nyt jos saadaan lähikuva, niin näkyy, että nämä on aika tasamittaiset. Niin sen takia on hyvä, kun on huolellinen, leikkailee ne
huolella, niin säästyy sitten siitä jälkikäsittelystä aika paljon aikaa. Noin. Nyt tosiaan, jos olisi kaveri, niin kaveri voisi olla toisella puolella pöytää ja laittaa nämä nappulat paikalle ja laittaa niihin nämä systeemit ja muut. Nyt sitten katsotaan, tässä on tämä jälkikäsittelyrata ja me tehdään hokkuspokkus taikatemppu sille ja me saadaan se pystyyn näin. Mikä idea tällä on? Niin idea on se, että kun nämä nyt kuumailmapuhaltimella supistettu, mä laitan ne tähän, niin ne on niin kuumia, että niitä ei pysty ilman hanskoja käsittelemään. Kun niitä tulee pikkuhiljaa, niin täältä toisesta päästä voi sitten alkaa ottaa niitä valmiita ja laittaa tonne keppuun. Ja tämä kaveri saa tässä koko aika tehdä hommia. Nyt kun niitä lähdetään supistelemaan, niin tässä kuumailmapuhaltimessa on hirveästi niin kuin nappuloita, tehoasetuksia. Tosta käyntiin. No 1, 2, 3, 4, 5, 6 ja myöskin 2 nopeutta. Ja kun sä vaihdat nopeuden, niin myöskin lämpötila vaihtuu. Testissä on havaittu, että kolmosnopeus, tai kolmosteho ja tuplanopeus, niin se on niin kuin hyvä tähän supistukseen. Ja tähän on valittu tämmöinen ohjuri, mikä vähän ohjaa sitä lämpöä. Kannattaa antaa sen pikkasen aika pyöriä, että se lämpö tasaantuu. Ja nyt sitten tämä vanha herätyskello tuolta kaiketaan näkyviin. Noin. Otetaan tosta eka käteen ja katsotaan mitä sekuntari näyttää. Nyt sitten tätä lämmitellään suurin piirtein 10-15 sekuntia. Nyt on mennyt 10 sekuntia. Nyt mä katson, että nämä on täällä pohjassa nämä, koska se näkyy rumasti, jos nyt ei ole supistettu pohja. Ja nyt sitten seuraavat 35-45 sekuntia, niin pyöritellään tätä tässä näin. Ja kun näitä on 2 tässä, niin sä voit säätää, ne supistuu vähän eri tavalla. Nyt näyttää aika hyvältä. Siinä on 15 plus 30 sekuntia nyt supistettu sitä. Sitten seuraava käteen ja sama homma. – 15 sekuntia katsotaan. Nämä meni pohjaan, ei tarvinnut painaa. Sitten seuraava 30-45 sekuntia. Sitten jos tätä aikaa lyhentää, supistusaikaa, tässä on nyt supistettu 35 plus 40 sekuntia. Tuolta näköjään vähän vielä auki, oli liian lyhyt aika. Nyt on nähty, jos sitä supistusaikaa haluaa lyhentää homma nopeammaksi, niin kannattaa sen antaa jäähtyä ja sitten kokeilla, että pyöriikö tämä. Ne nimittäin jää helposti irti. Ja näitä sitten tehdään tosiaan niin sarjatyönä. Ja tämä, joka näitä supistelee, niin ei se kyllä hirveästi muuta kerkittäisi tekemään. Tämä on minuutti ja 2 nappulaa. Täytyy hiukan painaa. Noin.
No niin, nyt ne on tehty. Jos mulla olisi ollut kaveri tekemässä, tää on kiva puhelin, koska tässä on jälkijäähdytys. Kaveri tekemässä, niin se olisi täältä poiminut näitä, laittanut näihin nämä nappulat valmiiksi sillä aikaa, kun mä supistelin noita. Ja noihin noin muovit, niin mun ei tarvitse nyt pitää sitä 10 minuutin taukoa, kun mä teen tämän homman, tai 5 minuutin taukoa, kun mä teen tämän homman. Ja nämä on nyt niin kuumia, että näihin ei kannata koskea. Sen takia tässä on tämä rata, että kun ne on 5 minuuttia jähtynyt, niin sitten voi laittaa tänne muovilaatikkoon. Ne on niin kuumia, että ei niitä voida heittää muovilaatikkoon. Tämmönen homma. Ei ole kauhean vaikeeta. Nyt me on tehty. Sitten ne vihreät tehdään samalla tavalla. Vihreissä kannattaa huomioida, että se vihreä on vähän erilaista supistusmuovia. Se supistuu eri tavalla. Eli rauhallisuutta ja malttia, mutta se on kutakuinkin, jos on kaksi, toinen supistaa ja toinen tekee, niin se on 4-5 minuuttia. Anteeksi, vajaa minuutti per tämmöinen 2 nappulaa, eli yhteen hyrrään menee 2 nappulaa, eli niitä tekee tuommoinen 60 nappulaa niin tunnissa 2 kaverilla. Yksin jos tekee, niin siihen sähläämiseen menee vähän enemmän aikaa, eli sitten se on vähän reilu 2-kertainen se aika tai jopa 3-kertainen. Tämmönen. Sitten seuraavaksi katsotaan mitä sitten tehdään. No niin, nyt ne on jäähtynyt, niin nyt sitten ei muuta kuin otetaan nappulat ja pistetään sitten tonne valmiit nappulat tonne. Tosiaan jos tässä olisi 2 kaveria, niin toinen voisi tehdä tämän homman, että ottaa nämä nappulat ja pistää tonne noin. Sitten homma alkaa alusta. Keppeihin uudet palikat, uudet muovit paikalle. Tosiaan jos toinen auttaa, niin sä saat koko ajan pyöritellä näitä tästä näin. Niin sä saat sen reilu 60 nappulaan tehtyä tunnissa. Minuutti per 2 nappulaa. Näin. Sitten kootaan nämä pois, tehdään vihreätä samalla tavalla ja sitten kootaan nämä pois ja katsotaan mitä sitten tehdään. Nyt me ollaan saatu homma valmiiksi, me ollaan pakkaamassa, siellä on sakset, siellä on nappuloita ja sinne mahtuu 4 laatikkoa ja nyt pannaan tää, tarvitaan ja pannaan tää jälkikäsittelyrata siihen. Sitten pannaan kuumailmapuhalin ja viimeksi pakataan sitten nämä. Nyt kävi sillä hassusti, että joudun ottamaan täältä muutaman noin, että saan tän tähän paikalle ja tohon vielä loput tänne sivuun ja kansi kiinni. Siellä on kaikki tuotantovälineet, siellä on kaikki valmiit nappulat ja joo, herätyskello jäi, laitetaan se sinne. Mut tää sitten takaisin majalle. Näitä voi tehdä majalla talkona, voi ottaa laatikon mukaan, tehdä yksin kotona tai jos saa kaverin mukaan, niin homma käy paljon helpommin. Saadaan firmalle myytää, kerholle myytävää ja seuralle myytävää ja saadaan sitten vähän rahaa toiminnan pyörittämiseen. Pannaan toikin tuohon, niin saadaan kansi nätisti kiinni. Noin, tämmönen. Ja tosiaan toinen samanlainen setti on tossa. Sitten katsotaan seuraavaksi, miten me tehdään noita etikettejä. No niin, nyt me on tehty punaisia nappuloita ja vihreitä nappuloita. Ja seuraavaksi meidän pitäisi saada aikaan se paketti, mihin niitä nappuloita sitten laitetaan ja mihin ne sitten kootaan. Ja sitä varten meillä on taas tänne moduuli, eli tämä homma on niin kuin moduulirakenteinen. Meillä on tässä 1 moduuli, tämmöisiä samanlaisia moduuleja meillä on 2. Ja katsotaan mitä täältä moduulista löytyy. Ja tätä hommaa voi tehdä siellä majalla, talkoona, tai sitten sä voit ihan yhtä hyvin ottaa tämän laatikon mukaan, mennä kotiin, tehdä ne siellä ja tuoda majalle. Eli katsotaan mitä löytyy. Ja
täältä löytyy käyttöohjeet ja etiketit. Ne on tossa. Tässä on 24 pakkausta, jossa ei ole vielä etikettejä paikallaan. Tätä hommaa on pikkasen aloitettu. Tossa on 24, mitkä on valmiit. Tossa on 24, mitkä on valmiit. Tossa on 24, mitkä on valmiit. Tämän verran tässä on tehty hommia videon välissä. Ja täältä löytyy tämmönen levy. Tällä ei ole muuta tarkoitusta kuin, että se pitää nämä osat erillään. Ja täältä laatikosta löytyy sitten 2 tämmöistä jikiä, millä meidän on helppo laittaa ne etiketit paikalleen. Ja tosiaan tässä laatikossa on 2 jikiä, toisessa on 2, eli näitä etikettejäkin pystyy 4 kaveria samaan aikaan tekemään. Tämän jikin säätämisessä on aika paljon hommia, mutta siitä sitten erillinen video. Ja homma on varsin yksinkertaista. Tässä on pakkauksia, jossa ei ole etikettiä, eikä näissä myöskään käyttöohjetta. Sitten mä avaan nämä. Toisessa on etiketit ja toisessa on käyttöohjeet. Eli tuossa on etiketit ja tuossa on sitten ne käyttöohjeet, jotka tulee sinne sisälle. Otetaan tästä yksi rulla ja laitetaan se tuohon paikalleen. Sitten mä otan täältä tämän etiketin ja sitten katsotaan, jos tässä on viiste jossakin kohtaa tossa, niin saan ton teipin sieltä irti. Kato, kun ei lähde. No, nyt lähti. Ja idea on se, että mä laitan sen sitten kiinni näihin ja pyöräytän paikalle. Sitten katsotaan, miten meidän kävi. Eli nämä pitäisi saada samalle tasolle nämä lähtö- ja tulopäät. Sitten mä otan täältä käyttöohjeen ja pyöritän käyttöohjeen tänne sisälle, kansi päälle, laatikkoon ja sitten seuraava. Minkä takia tämmöinen jiki tehtiin, niin sen takia, että nämä kaikki filmirullat on pikkasen kartioita. Ja jos sä laitat sen etiketin tähän suoraan, niin silloin ne päät ei mene tasaan. Tuossa on viiste. Pikkasen kun pistää tätä tällä 45 asteen kulmaan, niin saa nämä päät nousemaan, niin saa ne tästä irti. Ja tuolta toisesta päästä kanssa noin irti. Ja sitten liimataan se tuohon paikalle. Noin. Ja sitten otetaan käyttöohje. Pyöritetään käyttöohje tuonne sisälle. Kansi päälle ja seuraava. Ja näitä menee aina 24 tähän laatikkoon. Helppo laskea paljon sä oot tehnyt, helppo arvioida paljon sun menee aikaa. Ja tähän ei nyt sitten kun vauhtiin pääsee, niin ei mene minuuttia tämän etiketin liimaamiseen, mutta niin mä oon laskenut, että minuutti tähän menee, kun laittaa nämä paikalleen, mutta tosiaan niin ei siihen ihan sitä aikaa mene. Eli näitäkin tekee sitten se enemmän kuin 60 tunnissa. Ja minä ja seuraamme kiittää, koska nämä sitten myydään ja kaikki rahat menee seuran käyttöön. Siinä on etiketti taas paikalla ja tämä meni varsin nätisti, jos katsoo, niin siellä ei ole puolta milliä heittoa noiden päitten kanssa. Tämän härvelin säätäminen on sitten pikkasen työlämpi, mutta sitten kun sen on säädetty, siis aina kun purkin väri tai korkki tai joku muuttuu, niin se pakkaus muuttuu. Se on vähän eri mittainen, se on isompi, pienempi ja sitten se, että kuinka paljon se on kartio, niin se vaihtuu. Mutta tässäkin mun nyt on 100 samanlaista purkkiä, niin ei tässä
mitään muuta kuin antaa mennä vaan. Että tällä tavalla. Ja seuraavaksi meidän hommaa ruveta kokoamaan niitä. Sama homma. Me voidaan majalla tehdä sitä porukalla talkoona tai yhtä hyvin sitä voidaan tehdä kotona. Ja homma on taas tämmöinen moduuliperusteinen, eli otetaan moduuli, klik. Tässä meillä on kaikki tarvittava. Tässä on 168 tyhjää rullaa ja koteloa ja siihen kaikki tarvittavat. Eli me voidaan ruveta purkaa tätä. Tuossa meillä on osat 168. Tästä otetaan, tässä on aina 24. Ja nyt mä olen onnistunut niin, että mä otin yhden tyhjän laatikon tähän, koska mulla ei ollut tarpeeksi tavaraa. Ja homma lähtee sillä tavalla. Yhden asian unohdin, eli sakset. Sakset olisi kova sana. Sakset on kova sana. Eli tyhjä laatikko. Tässä on etiketit paikallaan, käyttöohjeet sisällä, mutta itse hyrrä puuttuu. Ja täällä on sitten hirveästi tarvikkeita. Tässä on 5 nippua, jossa renkaita, jossa jokaisessa on 5 rengasta. Eli tässä on aina 25, toiset 25, 25. Eli näitä pylpyrän renkaita sitten otetaan. Ja tähän voi ottaa muutaman valmiiksi. Noin. Siinä on muutamaan pylpyrään osa. Sitten me tarvitaan 6 avaimia. Ja en tiedä montako porukkaa talkoisiin tulee, mutta tässä on nyt 6 avainta, 1 kumpaankin päähän. Tarkoittaa, että 3 kaveria voi kasata näitä samaan aikaan. Mä otan tästä muutaman pylpyrän tuohon valmiiksi. Kootaan ne. Sitten tarvitaan vihreitä nappuloita. Niitä on vihreässä pussissa. Sitten tarvitaan punaisia nappuloita. Niitä on punaisessa pussissa. Ja sitten tarvitaan vielä akseleita. Niitä on akselipussissa. Ja nyt sitten tämä kokoaminen on varsin yksinkertaista. Pyöritetään toi tuohon kevyesti kiinni. Sitten katsotaan saadaanko mittapyörä paikalle. Se on siellä. Ja sitten katsotaan, että toiseen päähän tulisi vihreä. Näin. Sitten otetaan 6 avaimet ja kiristetään tämä homma kasaan. Noin. Se on melkein valmis. Sitten otetaan 1 O-rengas. Mä tykkään laittaa se O-renkaan tässä vaiheessa paikalleen, kun on jotakin, mistä pitää kiinni. Sitten täällä on ohjeet paikallaan, pylpyrä paikalleen, laatikko. Tästä sitten seuraavaa kasaamaan. Tää ei ole mitään rakettitiedettä, eli samalla kun katsoo telkkarista kauniita ja rohkeita, niin tätä kyllä pystyy tekemään. Ja tosiaan niin ei muuta kuin kiristää noin paikalleen. No, tässä onkin pitkät kierteet. Tää ei ole mikään voimalaji, että niissä on niin isot pitkät varret noissa avaimissa, että ne saa kyllä jengat menemään jostain. Ja on niin, se hyppäsi, mutta ei mennyt kauas. Testattu, toimii. Eli tällainen näitä sitten alkaa syntyä, että ei tähänkin hommaan. Nyt mä laskin, että jos tähän menee minuutti, kun sä kasaat tämän, oikeasti tähän ei mene niin paljon aikaa, mutta niin, sitten näissä työvaiheissa, 4 työvaihetta tässä on ollut, niin tavallaan se supistus, niin se on 2 kaverin homma, se on 2 minuuttia. Niin sitten etikettien laittaminen 1 minuutti, se on 3 minuuttia, sitten tämän laittaminen 4 minuuttia. Sitten se joku tekee kaikki tämän esityön, katkoo
katkoa nuo akselit, hioakselitkin päät niin, että kierteet on kunnossa. Niin edelleen hankkii tavarat, se on 1 minuutti. Kato, nyt on niin kova vauhti, että nyt loppuu tavarat jo kesken. Että pitää ottaa tuolta lisää tavaraa. Sitä lähdetään vetämään. No, otetaan toinen. Oliko huonosti kierteet ja päät? Joo. Tää ei kyllä lähtenyt vetämään. Se on vinossa. No, nyt lähti. Niin kuin nämä sahattu poikki, niin vaikka niitä kaikkia on nyt yritetty hiomalaikalla tai siis tuommoisella nauhahiomakoneella vähän pyöristellä, niin silti näköjään yhdestä oliko jäänyt tekemättä vai oliko vaan huono säkä, mutta siinä on taas yksi tällainen. Sitten ei muuta kuin tässä on sitten se 168, sitten joku vaan myynne, niin seuraavallakin vasta rahaa. Heippa!